Tervetuloa Kuningaskunnan paluu -ohjelmasarjan pariin. Tässä ohjelmasarjassa olemme tähän mennessä katsoneet, kuinka Israelin kuningaskunta hajosi ja kuinka Jumala on luvannut sen pystyttää uudelleen maan päälle. Tämä kuningaskunta on samalla Jumalan kuningaskunta maan päällä. Jumalan hallintavalta maan päällä oli täydellinen, kunnes hän antoi sen ihmiselle ja ihminen edelleen saatanalle. Jumala on Jeesuksessa ostanut maapallon takaisin itselleen, ja hänen täysi hallintavaltansa palaa maapallolle Jeesuksen palatessa kuninkaana. Edellisessä jaksossa katsoimme, millainen oli se alkuperäinen Jumalan kuningaskunnan evankeliumi, joka lähti liikkeelle Jerusalemista Jeesuksen taivaaseen astumisen jälkeen. Tässä jaksossa katsomme, millaisten kysymysten ääreen olemme nyt tulossa, kun tämä evankeliumi on palaamassa takaisin Jerusalemiin. Jyrki, mitä oikein tarkoittaa tämä evankeliumin palaaminen takaisin Jerusalemiin? Kun Jeesus lähetti opetuslapsensa viemään tätä kuningaskunnan evankeliumia eteenpäin, hän sanoi heille näin. Pyhä henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Kun lähdetään Jerusalemista ja mennään maan ääriin, itse asiassa kierretään maapallo ja lopulta tullaan takaisin Jerusalemiin. Juuri näin on evankeliumille käynyt. Jumala ohjasi Paavalin aikoinaan lähtemään länteen päin, ja niin evankeliumi tuli sitten Eurooppaan, sieltä Amerikkaan, ja tällä hetkellä se muuttaa kansoja Aasiassa. Lopulta evankeliumi on palaamassa takaisin Jerusalemiin, josta se on lähtenytkin. Siellä se ensimmäisenä julistettiin, ja kovasti näyttää siltä, että se on myös paikka, jossa se viimeisenä otetaan vastaan. Tilanne on nykyään sillä tavalla hyvin samanlainen kuin Uuden testamentin kirjoittamisen aikana, että liki 2000 vuoden tauon jälkeen juutalaiset ovat palanneet maahansa. Jerusalem on taas juutalaisten asuttama, ja Israelissa asuu jälleen merkittävä määrä Jeesukseen uskovia juutalaisia, joita nykyään kutsutaan messiaanisiksi juutalaisiksi. Uuden testamentin kirjoittamisen aikaan Jeesukseen uskovat juutalaiset ja muiden kansojen uskovat olivat yhtä joukkoa. Se oli siihen aikaan jotain todella uutta, sillä juutalaiset olivat erottautuneet muista kansoista niin, etteivät edes syöneet muiden ihmisten kanssa. Mikä sitten silloin sai juutalaiset ja pakanat tulemaan yhteen? Se ei ollut mikään yksinkertainen juttu. Jumalan piti pitää juutalaiselle Pietarille melkoinen alustus, ennen kuin tämä rohkeni lähteä ei-juutalaisen Korneliuksen kotiin. Katsotaanpa apostolien teosta. Hän näki taivaan avoinna ja astian, joka laskeutui alas. Se oli kuin suuri liinavaate, joka neljästä kulmastaan sidottuna laskettiin maahan. Siinä oli kaikenlaisia maan nelijalkaisia ja matelijoita ja taivaan lintuja. Samassa kuului ääni, joka sanoi hänelle, nouse Pietari, teurasta ja syö. Pietari vastasi, en suinkaan herra, en ole koskaan syönyt mitään epäpuhdasta enkä saastaista. Ääni puhui hänelle toisen kerran, minkä Jumala on puhdistanut, sitä älä sinä sano epäpuhtaaksi. Tämä tapahtui kolmesti. Heti sen jälkeen astia nostettiin taivaaseen. Pietarin yhä miettiessä tuota näkyä, henki sanoi hänelle, kolme miestä etsii sinua. Nouse, mene alas ja lähde epäröimättä heidän kanssaan, sillä minä olen lähettänyt heidät. Kertomus jatkuu sitten Korneliuksen kotona näin. Kun Pietari vielä tätä puhui, tuli pyhä henki kaikkien päälle, jotka olivat sanaa kuulemassa. Kaikki ne uskovat, jotka olivat ympärileikattuja ja olivat tulleet Pietarin mukana, hämmästyivät sitä, että pyhän hengen lahja vuodatettiin myös pakanoiden päälle, sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalaa. Silloin Pietari sanoi, ei kai kukaan voi kieltää kastamasta vedellä näitä, jotka ovat saaneet pyhän hengen niin kuin mekin. Juutalaisten ja pakanoiden välinen raja-aita
kaatui siis Jeesuksen lähettämän Pyhän Hengen vaikutuksesta. Miten tämä Jeesukseen uskovien juutalaisten ja muista kansoista uskoon tulleiden yhteys on sitten kehittynyt? Vähitellen tilanne alkoi muuttua niin, että muista kansoista uskoon tulleita alkoi olla enemmän kuin Jeesukseen uskovia juutalaisia. Enää eivät juutalaiset ihmetelleet sitä, että evankeliumi kuului muistakin kansoista tulleille, vaan muista kansoista tulleet alkoivat ihmetellä sitä, että mitä tekemistä juutalaisilla oli evankeliumin kanssa. Kuten jo näimme, juutalaisten ja muiden kansojen uskovien välinen yhteys perustui siihen, että heillä oli sama Pyhä Henki. Kun kristikunta sitten roomalaistui ja sitä ei enää ohjannut Pyhä Henki, vaan Rooman valtapyrkimykset, tämä rauha ja yhteys hajosi. 300-luvun jälkeen kirkko ei enää hyväksynyt juutalaisia yhteyteensä, elleivät nämä kieltäneet juutalaisuuttaan ja irtisanoutuneet kokonaan raamatullisten juhlien viettämisestä. Tällä hetkellä olemme siinä tilanteessa, jossa monet kristityt ovat löytämässä uudestaan raamatulliset juurensa ja tulossa taas yhdeksi Jeesukseen uskovien juutalaisten kanssa. Se ei ole aivan yksinkertaista, sillä raamatullisten juurien etsimisessä on myös vaarana ajautua toiseen ojaan, eli juutalaisuuteen, joka myös on alusta asti pyrkinyt vääntämään Jeesukseen uskovia pois alkuperäisestä evankeliumista Tooran, eli Mooseksen lain alaisuuteen. Raamatullisten juurien ja tämän uuden yhteen tulemisen äärellä tulemmekin monien samojen kysymysten pariin, joita pohtivat jo ensimmäisen vuosisadan kristityt. Onneksi niihin löytyvät myös vastaukset Uudesta testamentista. Yksi vastaan tuleva asia on esimerkiksi se, että meillä on eri juhlat, kuten kaksi eri pääsiäistä. Jumala on antanut kansalleen Raamatussa juhlittavaksi monia eri juhlia, kuten siis esimerkiksi pääsiäisen, helluntain ja lehtimajajuhlan. Tässä ohjelmassa katsomme, mistä näissä Jumalan antamissa juhlissa oikein on kyse. Kuuluvatko nämä Jumalan antamat juhlat sitten vielä nykyajan kristityille? Kristityillä saattaa olla sellainen käsitys, että Jumalan antamat juhlat kuuluvat jotenkin vanhaan liittoon tai ovat juutalaisten juhlia. Nämä käsitykset eivät kuitenkaan pidä paikkaansa. Jumalan antamilla juhlilla on perustansa Israelin kansan historiassa, mutta se Jumalan suunnitelmien täyttymys, jota niissä varsinaisesti juhlitaan, löytyykin Uuden liiton ajasta ja tulevaisuudesta. Niissä ei siis varsinaisesti juhlita menneisyyttä, vaan tulevaisuutta. Jumalan antamien juhlien täyttymys nimittäin liittyy siihen, kun Jeesus palaa maan päälle ja Jumalan kuningaskunta tulee. Se koskettaa kaikkia uskovia, sillä juuri tämä kuningaskunta on se, mihin ihminen pelastuu, kun hän uskoo Jeesukseen. Sen jälkeen Jumala vielä luo uuden taivaan ja uuden maan, mutta sinne ei oikaista ohi Jeesuksen maanpäällisen kuningaskunnan. Tämä 1000-vuotinen valtakunta on tämän maailman historian huipennus, ja se on todellakin juhlimisen arvoinen jo nyt. Siksi myös nämä Jumalan antamat juhlat ovat tarjolla kaikille. Miksi kristikunta ei sitten juurikaan vietä näitä juhlia? Ensimmäisenä vuosisatoina kristikunta kyllä vietti ainakin osaa niistä. Ne olivat tunnettuja myös muusta kuin juutalaisesta taustasta tuleville uskoville. Paavali esimerkiksi kirjoitti Korintin kaupungissa Kreikassa asuville näin. Kerskailunne ei ole hyväksi. Ettekö tiedä, että pieni määrä hapatetta hapattaa koko taikinan? Puhdistakaa pois vanha hapate, että olisitte uusi taikina, niin kuin olettekin happamattomia, onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Viettäkäämme siis juhlaa, ei vanhassa hapatuksessa, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, vaan puhtauden ja totuuden happamattomuudessa. Myös kreikkalaisille oli siis selvästikin tuttu se raamatulliseen pääsiäiseen liittyvä vertauskuva, että hapatettu eli nostatettu leipä kuvaa syntiä
ja happamaton leipä synnittömyyttä. Näiden juhlien suhteen tilanne kuitenkin muuttui varsin pian. Vuonna 325 Nikean kirkolliskokouksessa Rooman keisari Konstantinus julisti, että älköön meillä olko mitään yhteistä inhottavan juutalaisen joukon kanssa, koska olemme vastaanottaneet pelastajaltamme toisenlaisen tien. Juutalaisten kanssa kirkosta siivottiin ulos myös Jumalan antamat juhlat. Hyvin pian tämän jälkeen muun muassa lauantaina vietetty sabatti vaihdettiin roomalaiseen aurinkojumalan päivään sunnuntaihin, ja raamatullisen pääsiäisen ajankohta ja sisältö vaihdettiin. Samoihin aikoihin, kun Jumalan antamat juhlat siivottiin ulos kristikunnasta, hukattiin myös odotus maan päälle palaavasta Jumalan kuningaskunnasta, sillä juuri siitä nämä juhlat olivat kertoneet. Näin kirkko siis lakkasi välittämästä eteenpäin sitä Jumalan kuningaskunnan kertomusta, jota nämä juhlat välittivät sukupolvelta toiselle. No pitäisikö kristittyjen sitten alkaa viettää näitä Jumalan antamia juhlia? Tämä sama kysymys oli ajankohtainen myös ensimmäisen vuosisadan seurakunnille. Tässä asiassa on kaksi puolta. Ensinnäkin sellainen kysymys, että pitääkö tehdä jotakin, kertoo jo siitä, että on ajauduttu lainalle ja tehdään asioita sääntöjen ja käskyjen vuoksi, eikä eletä sisältä käsin Pyhän Hengen synnyttämää elämää. Myös ensimmäisellä vuosisadalla juutalainen vaikutus sai aikaan sen, että monessa paikassa pakanuudesta kääntyneiltä ihmisiltä alettiin vaatia juutalaisten tapojen noudattamista. Tästä Paavali kirjoitti kolossalaisille näin: älköön siis kukaan tuomitko teitä syömisen tai juomisen tai jonkin juhlan, uudenkuun tai sapatin vuoksi. Nehän ovat vain varjo siitä, mikä on tulossa, mutta itse todellisuus on Kristuksessa. Jumalan kuningaskunnan tuleminen maan päälle Jeesuksen palatessa on niin valtava asia, että juhlat ovat vain varjokuva siitä. Lisäksi, jos niistä alkaa tulla uskonnollinen vaatimus tai sääntö, eivät ne enää sitten ole aitoja juhlia. Toinen puoli tässä asiassa on kuitenkin se, että juutalaisuutta vastustaessaan kristikunta on hukannut samalla ymmärryksen siitä, että Jumalan antamat juhlat todellakin ovat kuvat tulevista asioista. Jumala on luonut ihmisen juhlimaan, ja kulttuurista riippumatta juuri perheen kanssa vietettävät juhlat ovat niitä, joilla arvot ja suuret kertomukset siirretään seuraavalle sukupolvelle. Juhlien teho ei niinkään perustu juhlien tiedolliseen ainekseen, vaan niihin myönteisiin tunteisiin, joita juhlien viettämiseen liittyy. Jos näitä tunteita ei muuten tunnista, ne yleensä löytää viimeistään silloin, jos joku kyseenalaistaa itselle rakkaita juhlaperinteitä. Tärkeä kysymys onkin, mitä ovat ne arvot ja kertomukset, joita juhlillamme siirrämme? Jumala on halunnut, että hänen kansansa siirtää eteenpäin hänen suurta kertomustaan. Siksi Jumalan antamat juhlat kertovat kertomusta hänen kuningaskunnastaan, sen luonteesta ja sen tulemisesta. Eri juhlat kuvaavat tätä kertomusta eri näkökulmista. No onko sitten väärin juhlia kristillistä joulua tai pääsiäistä? Ei toki ole paha asia juhlia Jeesuksen syntymää tai ylösnousemusta. Kyllä ne ovat aivan juhlimisen arvoisia asioita. Mutta vaikka näistä kristillisistä juhlista poistettaisiin kaikki niihin yhdistetty pakanallinen aines, ne eivät senkään jälkeen kanna Jumalan kuningaskunnan kertomusta, niin kuin Jumalan antamat juhlat. Katsotaanpa vähän tarkemmin tätä eroa. Jumalan antamien juhlien päivämäärät ja sisältö on suoraan Jumalan puhuma ja Raamattuun kirjoitettu. Kristilliset juhlat on luotu ihmisten päätöksellä ja ihmisen määrittelemillä päivämäärillä ja sisällöillä. Sisällöt voivat kyllä olla aivan hyviä ja oikeita, mutta nämä juhlat ovat silti ihmistekoisia. Jumalan antamat juhlat kertovat Jumalan kuningaskunnan tulemisen kertomusta. Kristilliset juhlat eivät sitä kertomusta välitä.
Jumalan antamat juhlat ovat profeetallisia, sillä niiden täyttymys on tulevaisuudessa, kun Jumalan kuningaskunta tulee maan päälle. Niissä siis sekä juhlitaan, että uskossa julistetaan sitä, että Jumala tulee toteuttamaan sen, minkä on luvannut. Kristillisillä juhlilla ei ole täyttymystä tulevaisuudessa. Niissä muistellaan jo tapahtuneita asioita. Esimerkiksi kristillinen pääsiäinen on kapeutunut juhlimaan vain Jeesuksen kuolemaa ja ylösnousemusta. Ne ovat kyllä aivan keskeinen asia Jumalan pelastussuunnitelmassa, mutta silti ne eivät ole koko tarina. Siitä puuttuu pääsiäisen varsinainen täyttymys. Israelin kansan kohdallakin Jumalan varsinainen tavoite oli viedä heidät luvattuun maahan, ei ainoastaan vapauttaa Egyptistä. Samoin aivan oleellista on, että Jeesus vapautti meidät synnistä, mutta se ei ole koko juttu. Jo Jeesuksen viettämä pääsiäisateria, joka on tallennettu Uuteen testamenttiin, kertoo paljon isompaa kertomusta. Katsotaanpa vaikka pelkästään niitä 4 viinimaljaa, jotka liittyivät tähän pääsiäisateriaan. Ne viittaavat niihin 4 asiaan, jotka Jumala lupasi tehdä, kun hän kertoi Moosekselle, mitä pääsiäinen tarkoittaa. Luetaanpa 3 ensimmäistä lupausta. Minä olen Herra. Minä vien teidät pois Egyptin taakkojen alta. Vapautan teidät orjuudesta ja lunastan teidät ojennetun käsivarteni ja suurten tuomioiden voimalla. Tämä lupaus lunastuksesta, eli pääsiäisaterian 3. malja, oli se, josta Jeesus sanoi, tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan monien edestä syntien anteeksi antamiseksi. Nämä 3 asiaa olivat jo toteutuneet Israelin kansan historiassa, mutta niillä on myös profeetallinen ulottuvuus. Jeesus asetti tämän 3. maljan uudeksi liitoksi, joka merkitsi koko Jumalan kansan, myös muiden kuin israelilaisten, lunastamista vapauteen synnin orjuudesta. Mutta Jumalan määritelmä pääsiäisestä ei pääty tähän. Pääsiäiseen liittyi vielä se 4. lupaus, pääsiäisen varsinainen täyttymys. Jeesus puhui sitä näin. Minä olen hartaasti halunnut syödä kanssanne tämän pääsiäisaterian ennen kärsimystäni, sillä minä sanon teille, enää en syö pääsiäisateriaa ennen kuin se saa täyttymyksensä Jumalan valtakunnassa. Uuden testamentin kuvauksesta näkee, että tähän liittyvän 4. viinimaljan Jeesus jättikin juomatta. Hän sanoi, tästä edes en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Tämä Jumalan 4. lupaus, joka siis saa lopullisen täyttymyksensä vasta Jumalan kuningaskunnan tullessa, nimittäin oli, minä otan teidät omaksi kansakseni ja olen teidän Jumalanne. Ja te tulette tietämään, että minä olen Herra, teidän Jumalanne, joka vien teidät pois Egyptin sorron alta. Minä vien teidät siihen maahan, jonka olen kättä kohottaen vannonut antavani Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille. Minä annan sen perinnöksi teille. Minä olen Herra. Hebrealaiskirjeessä kerrotaan, että tämä lupaus ei vielä täyttynyt silloin, kun Joosua toi Israelin kansan luvattuun maahan, vaan että sen lopullinen täyttymys on vielä tulevaisuudessa. Jos Joosua olisi johtanut heidät lepoon, Jumala ei puhuisi toisesta sen jälkeisestä päivästä. Jumalan kansalla on siis sapatin lepo vielä edessäpäin. Joka on päässyt hänen lepoonsa, on saanut levon teoistaan, niin kuin Jumalakin omista teoistaan. Pääsiäisen täyttymys on siis se, kun Jeesus palaa kuninkaana maan päälle ja vie kansansa siihen lopulliseen maanpäälliseen luvattuun maahan, hänen sapatin leponsa, joka on hänen 1000-vuotinen valtakuntansa maan päällä. Hän on sen sapatin Herra. Liittyykö sapatinkin täyttymys sitten Jeesuksen paluuseen?
Kyllä, sapattikin saa täyttymyksensä, kun Jeesus tulee takaisin. Se liitto, jonka Jeesus teki, sisältää myös pääsyn tähän tuhatvuotiseen sapatin valtakuntaan. Jumala puhui sapatista Hesekielin kautta näin. Pyhittäkää minun sapattini. Olkoot ne merkkinä liitosta meidän välillämme, jotta tietäisitte, että minä olen Herra, teidän Jumalanne. Joka viikkoinen sapatti on siis Jumalan antama varma merkki ja esikuva siitä, että se varsinainen sapattikin kerran tulee. Tätä levon tulemista saa nyt jo juhlia joka viikko. Sapatissa ei ole kysymys siitä, että ihmiset päättävät levätä ja olla tekemättä työtä, vaan siitä, että Jumalan sapatti, Jumalan lepo saapuu. Sapattia ei aloiteta, vaan se saapuu tarkasti ajallaan perjantaina illalla. Sen voi joko ottaa vastaan tai olla ottamatta. Myös Jumalan tuhatvuotinen sapatti tulee joka tapauksessa ajallaan, ja siihen pääsevät mukaan ne, jotka ovat valmistautuneet ottamaan sen vastaan silloin, kun se tulee. Miksi Jumala on sitten antanut samaan asiaan liittyen niin monia juhlia? Jumalan hyvyydessään halunnut, että me saisimme nyt jo juhlia hänen valtavan pelastussuunnitelmansa toteutumista. Koska nämä juhlat ovat myös esikuvia hänen kuningaskuntansa tulevasta todellisuudesta, saamme niissä myös jo maistaa palan siitä. Oikeastaan on hyvin omituista, että kristikunta ei juhli Jeesuksen kuningaskunnan tulemista. Miltähän Jeesuksesta tuntuu, kun kristikunta ei tunnu olevan siitä kiinnostunut, ei juhli sen tulemista ja on pahimmillaan jopa väittänyt, ettei sellaista kuningaskuntaa maan päälle edes koskaan tule. Kun Jeesus sitten palaa kuninkaana maan päälle ja kohottaa sen pääsiäisaterian 4. viinimaljan, niin vieläkö kristityt siinäkin vaiheessa sanovat, että emme me tähän juhlaan osallistu, kun meillä on tuo kristillinen pääsiäinen? Ei Jumalan antamien juhlien viettäminen tai viettämättä jättäminen tee meitä paremmiksi tai huonommiksi. Mutta Jumala tietää, miten mahtavan hyvä asia hänen kuningaskuntansa tulo maan päälle on, ja vieläpä miten täysin varma se on. Ja hän vain haluaisi jakaa oman riemunsa siitä jo nyt ihmisten kanssa. Jumalan kuningaskunnassa on vain yksi joukko, joka yhdessä juhlii kuningastaan. Jumala on tarkoittanut, että kaikki Jeesukseen uskovat tulevat yhteen, ja siihen sisältyy suuri rikkaus. Seuraavassa jaksossa katsomme lisää näitä siihen liittyviä kysymyksiä. Nyt vielä rukoillaan yhdessä. Hyväksykää sen tähden toinen toisenne, niin kuin Kristuskin on hyväksynyt teidät Jumalan kunniaksi. Haluan sanoa tämän. Kristus on tullut ympärileikattujen palvelijaksi, Jumalan totuuden tähden, että hän vahvistaisi isille annetut lupaukset, ja että myös pakanat ylistäisivät Jumalaa hänen laupeudestaan, niin kuin on kirjoitettu. Sen tähden minä ylistän sinua pakanoiden keskuudessa ja laulan kiitosta sinun nimellesi. Ja yksi paimen yhtä laumaa paimentaa. Ja yksi paimen yhtä laumaa paimentaa. Ja vielä on sanottu, riemuitkaa pakanat hänen kansansa kanssa. Ja vielä, kiittäkää Herraa kaikki pakanat ja ylistäkää häntä kaikki kansat. Ja yksi paimen yhtä laumaa paimentaa. Ja yksi paimen yhtä laumaa paimentaa. Niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin on Kristuskin. Meidät kaikki, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi. Ja kaikki me olemme saaneet juoda samaa henkeä.
nytpä onkin monta jäsentä, mutta yksi ruumis. Silmä ei voi sanoa kädelle, en tarvitse sinua, eikä pääjaloille, en tarvitse teitä. Jos yksi jäsen kärsii, kärsivät kaikki jäsenet sen kanssa. Jos yksi jäsen saa kunniaa, iloitsevat kaikki jäsenet sen kanssa. Te olette Kristuksen ruumis ja jokainen osaltanne hänen jäseniään. Kiitos Herra siitä, että sä oot suunnitellut täydellisen ruumiin, jossa Jeesus Kristus, Messias, kuningas on pää. Sä oot suunnitellut yhden ruumiin, jossa kaikilla on oma paikka. Sä oot suunnitellut ruumiin, jossa kaikkia tarvitaan. Isä, mä rukoilen, että aseta meidät armossasi jokainen omalle paikallemme, iloitsemaan siitä paikasta, jonka sä oot meille antanut, toimimaan pään hyvien ohjeiden mukaan yhtenä ruumiina ja iloitsemaan toinen toisistamme. Se Jeesuksen nimessä, aamen. Sillä ruumilla on vain yksi pää, ja se hengittää samaa henkeä. Sillä ruumilla on vain yksi pää, ja se hengittää samaa henkeä. Pyhän kuninkaan ruumissa on jokaisella. Jokaisella paikkansa. On monta jäsentä, vain yksi ruumis, joka elää yhtä elämää. On monta jäsentä, vain yksi ruumis, joka elää yhtä elämää. On monta jäsentä, vain yksi ruumis, joka elää yhtä elämää. On monta jäsentä, vain yksi ruumis, joka elää yhtä elämää. Näiden kuningaskunnan paluuohjelmien tuottamiseen tarvitaan paljon rukousta, mutta myös varoja. Jos sinä tahdot osallistua myös taloudellisella panoksellasi näiden ohjelmien tekemiseen, voit soittaa ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77 tai antaa lahjoituksesi pankkitilille.